Moi, mun nimi on Elina ja tänään oon täällä YTHS:llä haastattelemassa terveydenhoitajaa ja saatkin ihan itse esittäytyä. Hei, minä olen terveydenhoitaja Anne Pellikka. Joo, ja tosissaan tulin tänne haastattelemaan sua tämän meidän kestävä opiskelijaprojektin tiimoilta. Ja ensimmäinen kysymys olisi, että pitävätkö yliopisto-opiskelijat riittävän hyvin huolta omasta jaksamisestaan ja terveydestään? Suuri osa opiskelijoista pitää oikein hyvää huolta jaksamisesta ja terveydestään. Osalla opiskelijoista voi olla ongelmia esimerkiksi epäsäännöllisen vuorokausi- ja ateriarytmin, liian vähäisen liikunnan tai runsaan päihteiden käytön vuoksi. Toisaalta joskus oireiden takana voi olla elämänkriisiä tai vakaviakin terveysongelmia, jolloin sitten pelkät itsehoitokeinot eivät tuokaan riittävää apua, vaikka silloinkin ne voivat lievittää oireita ja nopeuttaa toipumista. Okei. Ja no, minkälaisia seurauksia näillä huonoilla elämäntavoilla voi olla esimerkiksi opintojen edistymisen kannalta? Huonot elämäntavat voivat aikaansaada väsymystä, joka huonontaa keskittymiskykyä. Ja väsymyksen vuoksi opintoja voi alkaa sitten jäädä rästiin, opinnot voivat viivästyä. Se on kyllä aika ikävää, että mitä sitten opiskelija voisi tehdä tällaisessa tilanteessa? Tai muutenkin, että jaksaisi ja voisi paremmin näiden opiskelijoiden aikana? Hyvää itsestä huolehtimista on se, että hakeutuu esimerkiksi vastaanotolle mieluummin varhaisessa vaiheessa huolestuttava oireen ilmaantuessa. Esimerkiksi jos ilmaantuu poikkeavaa väsymystä tai yöunet häiriintyy, että varhaisessa vaiheessa puuttuminen ja avunsaanti on aina helpompaa. Toisaalta jaksamisen tuoksi on tärkeää huolehtia myös näistä arjen perustoiminnoista eli ravitsemuksesta, riittävästä levosta ja unesta, liikunnasta, että ne olisi riittävän hyvällä mallilla. Lisäksi ihmisen hyvinvointia tukevat hyvät sosiaaliset suhteet ja se, että olisi joku mukava harrastuskin, sitten että olisi jotakin muutakin tekemistä kuin kun se opinnot ja ehkä vielä työkin siinä sivussa. Toi on kyllä tosi ymmärrettävää ja huomaa monissa ystävissäkin, että alkaa näyttää siltä, että se oma jaksaminen ei riitä, mutta on hyvä, että meillä on täällä sitten osaavia ammattilaisia, jotka sitten pystyy meitä auttaa, että saadaan opinnot pakettiin. Onko sulla vielä jotain muuta, mitä haluaisit sanoa opiskelijoille? No näin kesän kynnyksillä tekee mieli sanoa, että on hyvä muistaa, että ihminen tarvitsee välillä myös lomaa. Että silloin tällöin tapaa opiskelijoita, jotka ehkä on kulua yli 5 vuotta edellisestä lomajaksosta, että hyvinkin tiivisti voidaan työskennellä opiskeluvuoden aikana ja lisäksi sitten kesät täysipäiväisessä työssä, että ihminen tarvitsee välillä lomaa. Sitten minä haluaisin vähän mainostaa meidän yths.fi-verkkosivuja, josta löytyy Ailava arki -sivustolta erinomaista materiaalia myös näihin jaksamiseen vaikuttaviin asioihin liittyen. Ja Joensuun YTHS pitää vuosittain myös tämmöistä elämäntaitokursseja, jonne voi ilmoittautua. Syyskuussa on alkamassa seuraava ryhmä ja siellä käydään näitä samoja osa-alueita lävitse. Okei, kuulostaa tosi hyvältä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.